Hyvää hiljaisen viikon tiistaita. On toisen ahtisaarnan aika. Tämän hiljaisen viikon tiistain ahtisaarnan evankeliumi on Matteuksen evankeliumin luvusta 26. Vangitsijat veivät Jeesuksen ylipappi Kaifaksen luo, minne lainopettajat ja kansan vanhimmat olivat kokoontuneet. Pietari seurasi häntä jonkin matkan päässä ylipapin pihaan saakka. Siellä hän istuutui palvelusväen joukkoon, nähdäkseen kuinka kaikki päättyisi. Ylipapit ja koko neuvosto etsivät Jeesusta vastaan väärää todistusta, jonka perusteella saisivat hänet surmatuksi. Sellaista ei kuitenkaan löytynyt, vaikka monta väärää todistajaa esiintyi. Viimein astui esiin kaksi miestä, jotka väittivät Jeesuksen sanoneen: minä voin hajottaa Jumalan temppelin ja rakentaa sen uudelleen 3 päivässä. Silloin ylipappi nousi paikaltaan ja kysyi: etkö lainkaan vastaa heidän syytöksiinsä? Mutta Jeesus pysyi vaiti. Silloin ylipappi sanoi hänelle: minä vannotan sinua elävän Jumalan nimessä. Sano meille, oletko sinä Messias, Jumalan poika? Itsepä sen sanoit, vastasi Jeesus. Ja minä sanon teille, vastedessa saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja tulevan taivaan pilvien päällä. Silloin ylipappi repäisi vaatteensa ja sanoi: hän herää Jumalaa. Mitä me enää todistajia tarvitsemme? Kuulittehan, miten hän herjäsi. Mitä mieltä olette? He vastasivat, että hän on ansainnut kuoleman. He sylkivät nyt Jeesusta kasvoihin ja löivät häntä. Muutamat läimäyttivät häntä poskella ja ilkkuivat: profetoi, Messias, sano, kuka sinua löi. Tämä on pyhä evankeliumi. Kun kiertelemättä sanoo niin kuin asia on, ei tarvitse enää selitellä. Sen sijaan hätävalheitakin on usein paikkailtava uusilla pötypuheilla. Olen kuullut, että ammattitaitoisilla poliiseilla ja kokineilla opettajilla on taito nähdä, milloin ihminen yrittää syöttää pajunköyttä ja milloin hän on tosissaan. Se liittynee koulittuun ihmistuntemukseen, joka tuottaa lähes vaistomaisesti pieniä havaintoja puheesta ja käytöksestä. Luikurin puhujan paljastuminen jo alkuvaiheessa olisi todella parasta myös hänelle itselleen. Niin sanottujen ilmasta koiteltavien juttujen tai kalajuttujen kertominen saattaa sinänsä olla harmitonta arkipäivän satuilua. Vakavaksi valehteleminen muuttuu silloin, kun sillä peitellään rikosta tai aiheutetaan jotakin pahaa lähimmäisellä. Meidän olisi puhuttava totta toisistamme. Raamatun 10:8 kehottaa: älä sano väärää todistusta lähimmäisestäsi. Jeesuksen kuulustelussa paikalle oli toimitettu vääriä todistajia. Ja näin ollen kysymys oli myös
kulttuurin määräysten rikkomisesta. Valheen tietä on kutsuttu myös laveaksi tieksi ja vastakohtana taas totuutta kaidaksi. Evankeliumissa Jeesus sanoo, menkää sisään ahtaasta portista. Monet menevät avarasta portista ja laveaa tietä, mutta se vie kadotukseen. Miten ahdas onkaan se portti ja kapea se tie, joka vie elämään, ja vain harvat löytävät sen. Matteuksen 7. luvusta. Jeesuksen neuvo on valita ahdas portti ja kapea tie, vaikka se tuntuisikin haastavammalta, tai vaikka sen valinnan myötä jäisikin vähemmistöön, ehkäpä jopa yksin. Yksi aikamme harhoja on luulla, että enemmistö on aina oikeassa. Enemmistöpäätös voi olla demokratian kannalta perusteltu, mutta pelkkä enemmistön kannatus ei tee jostakin asiasta totta. Totta on se, mikä kiistämättömien tosiasioiden valossa pitää paikkaansa. Myönnettävä toki on, että monet perimmäiset kysymykset jäävät lopullista vastausta vaille täällä ajassa. Silti ne ovat elämän ja iankaikkisuuden kannalta tärkeitä kysymyksiä. Koeteltu tapa pohtia oikeaa ja väärää tietä on tutkia seurauksia. Millaisia hedelmiä tietyt ratkaisut tuottavat? Lavea, leveä tai helppo tie ei vie hyvään päämäärään. Siitä sen tunnistaa. Lohdullista on toisaalta se, että totuuteen ja elämään vievä portti on matkan varrella tarjolla yhä edelleen. Yksin se voisi olla liian vaikea löytää, mutta Herramme ja vapahtajamme Jeesus itse kutsuu ja opastaa meitä tuolle tielle. Jeesus sanoo itsestään, minä olen tie, totuus ja elämä. Johanneksen evankeliumin 14. luvussa. Kristinuskon käsitykseen totuudesta kuuluu aina anteeksiantamus ja armo. Parannus ja asioiden oikaisu on siis aina tarjolla. Saamme jopa Jumalalta voimaa riippua kiinni totuuden mukaisessa elämässä. Totuus tekee vapaaksi valheen sitovista voimista. Rukoilemme. Kaikkivaltias Jumala, taivaallinen Isä, sinä annat poikasi kärsiä meidän tähtemme, kukistaaksesi vihollisen voiman. Hiljennä meidät tutkimaan rakkautesi ääretöntä lahjaa. Kiitos siitä, että saamme ottaa vastaan syntien anteeksiantamuksen ja pelastuksen ikuisesta kuolemasta. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen.